Mulle tuli kysymys, että miten hebreaa saisi kirjoitettua muutenkin kuin vain konsonantein, kun siis Windowsissa ja muissa yleensä oletusnäppäimistöasettelut kielivalinnoissa sisältää vain konsonantit ja moderneja välimerkkejä. Raamatun hebrean kanssa voisi kuitenkin tarvita kaikkia muitakin masoreettisia merkkejä, vokaalit, korkomerkit, dageshit, muut. Niin siihen on aika näppärä ratkaisu olemassa, mutta se vaatii pientä tekemistä ja lataamista. SPL jakaa ilmaiseksi näppäimistöasetteluja, joilla tämä mahdollistuu. Mä laitan linkin tuohon videon kuvaukseen. Täällä on 2 vaihtoehtoa, SIL ja Tiro, ja nämä saa Windowsille tai Macille. Alta löytyy sitten näiden käyttöohjeet, joista me nähdään aika kivasti, että mikä on SIL:n ja Tiron ero. SIL pyrkii englantiin verraten asettelemaan kirjaimet niin, että ne vastais foneettisesti niitä, mitkä tutussakin näppäimistössä on, silloin kun käytetään Yhdysvaltojen standardiasettelua. Se on aika lähellä ihan meidän tuttua suomalaista asettelua, eli alkaa QWERTY ja sitä rataa. Sitten Shiftin takaa löytyy jotain välimerkkejä, loppumuotoja, yläpuolelle tulevia korkomerkkejä, loput vokaalit. Sitten seuraavalla, kun ottaa Alt-GR:llä, niin tulee alapuolella olevat korkomerkit ja vähän lisää. Ja vielä Alt-GR Shiftinkin kautta tulee jonkun verran lisää. Tämä on aika näppärä silleen intuitiivinen tämä SIL. Käyttää niin kuin standardinäppäimistöasettelun pohjalta. Tiro taas puolestaan on vähän erilainen. Tämä on taas standardi Israelin asettelun mukainen. Eli tässä on ensin konsonantit ja muutama merkki. Shiftin takaa löytyy suuri osa muista merkeistä. Ja sitten Alt-GR Shiftillä tulee sitten loput. Eli näitä kannattaa vähän vertailla ja päättää kumpi sopisi itselle paremmin. Mä otan nyt ton SIL:n itselle. Ennen käytin Tiroa, mutta meinasin, että voisi totutella tähän SIL:ään. Onhan se sinänsä helpompi käyttää. Se latautuu zip-tiedostona ja se täytyisi purkaa. Noin. Ja täällä on sisällä myöskin tämä käyttöohje valmiiksi olemassa, mutta nyt meitä koskee tämä setup. Ja nyt mä en ole ihan varma, menikö se jo? Ei mennyt vaan tarvii vielä hyväksyä. Ja nyt se on asennettu. Noin. Ja nyt sen pitäisi tulla tänne näkyviin. Joo. Mutta se on tuo alempi nyt. Tuo standardi oli se Windowsin oma.
Ja nyt jos me kokeillaan, se ei anna mun valita oikeaa näppäimistöä. Näköjään tarvitsi uudelleen käynnistyksen ennen kuin näppäin toimii. Windowsissa löytyy tuolta alapalkista valinnat, joista saat valittua, tai sitten nopeammin tuolla lippukuvakkeella ja spacebarilla, välilyönnillä. Eli niillä saa vaihdettua järjestyksessä. Ja nyt tämä Biblical Hebrew SIL on se, mitä me halutaan käyttää. Niin täältä nyt sitten pystyy vokaalit lisäilemään ja aksentteja myöskin ja kaiken näköistä. Ei siinä sen kummempaa.